Meillä on tässä kahvia ja muuta, niin no, tässä vaiheessa tämmöinen alkujuonto tähän näin varmaankin, että meillä on tässä näitä kulttuurivieraita ja tällä kertaa meillä on Tuomas Holopainen. Oliko näin? Näin on. Etunimi ja sukunimi meni oikein. Ja siis paikkaa, missä me ollaan siis täällä Kitteen sivistys- ja kulttuurikeskus Ilmarisessa, missä yläkerrassa on siis lukiota ja siellä on sitten kansalaisopisto ja Kiteen sali, hieno sali. Ja sitten täällä alakerrassa nyt ollaan siis Monttu-studiolla ja Tuomaksella on varmaan kokemusta Monttu-studiosta, ei tosin tässä paikassa, mutta edellisessä. Oliko näin? Paljon on tullut aikaa vietetty Monttu-studiolla silloin aikoinaan. Ja niin. 2 levyä me Montulla treenattiin ja äänitettiin. Missä se Monttu sillä oli? Missä? Se oli niin kuin... No, ei se nyt monta metriä tästä ollut. Siis mulla on minkäännäköistä suuntavasta. Mä en osaa sanoa yhtään, mutta olisiko ollut tohon suuntaan? Se oli siinä rinteessä, mistä noustiin siis lukioon. Siellä niin kuin maalle tehty. Oliko lukio tässä siis samassa paikassa? Tämä tässä rakennuksessa? Joo, oli. Joo. Tähän rempattu siis 2010 muistaakseni. Joo. Eli sä oot käynyt lukion tässä samassa rakennuksessa? Kyllä. Kävin lukion 93-96. Niin. Ja sitten nämä 2 levyä, mitä tehtiin, oli Century Child 2002 ja Once 2004. 4, joo. Ja tämä vielä piti lisätä tässä, että siis sen takia me täällä ollaan, koska jos joku ei saatu tietämään, niin on tämmöinen koronavirus. Ja muutenhan ei tässä, mä olisin tällä hetkellä matkalla Pietarin katsomaan teidän keikkaa. Oliko näin, että piti olla Pietarissa keikka just tänään? Ei tällä viikolla? Tällä viikolla 20 jotain. Mä en muista enää niitä päiviä. Mutta niin, jotain tämmöistä. Niin. Siinä oli pari keikkaa Venäjällä, 1 Valko-Venäjällä ja 1 Ukrainassa. Niin. Jotka on nyt siis siirretty ensi vuoteen. Että niin. Että sen takia sullakin on aikaa tulla nyt tänne vähäksi aikaa ennen kuin lähtisemään ja katsotaan. Että hyvin niin. Hyvin niin aikaa. Niin. Joo. Täällä on leipää. Me pärjää ihan kahvillakin. Hyvä, minä sun voisi syödä nämä leipät. Se on semmoinen. Niin sä oot kirjoittanut minä vuonna? 96. 96. Joo. Onko mukavat muistot siitä ajalta? Lukiolta on erittäin hyvät muistot. Sä oot syntynyt kuitenkin tuolla Potoskassa, onko näin? Itse asiassa en. Eli siis Kiteellä synnyin vuonna 76 joulupäivänä ja sitten lapsuuteni on viettänyt Kiteenlahdessa. Joo. Ja Kiteenlahdesta muutettiin Potoskaan, kun mä olin 18. Mutta oot sä aina asunut siis Kitteellä vaan? Ihan koko elämäni. Lukuun ottamatta 92-93, kun vietin 1 vuoden vaihto-oppilaana Jenkeissä. No niin, mutta siis että... Niin kiteeläinen kuin voi mies olla. Ihminen olla, niin. Peruskitteeläinen. Ja lukioaika oli siis mukavaa. Onko sulla sieltä ajasta, että mä rupesin miettimään, niin sä oot kuitenkin aika, jos oikein ymmärrän, mä oon vähän kateellinen siitä, että sä tunnet ton Dawkinsin, joka on siis hieno, hän on siis, mikä hänen tittelissä, onko hän tieteen kansantajusta? Tieteen kansantajuista ja niin. Varmaan, siis evoluutiobiologi hän on ammatiltaan, mutta niin. Tykkää käyttää tätä titteliä. Joo. Ja joo. Että sä oot itse, ootko niinku tiedefani? Vai mikä on niinku, mitenkään? Ihan natiasta asti on tykännyt luonnontieteestä. Niin. Kuuluin aikoinaan pöllökerhoon lukiossa. Mitä tarkoittaa pöllökerho? Se oli semmoinen luontoklubi niin. Lukiossa ja yläasteella. Käytiin Norjassa luontoretkellä Ahvenanmaalla, jos parissa muussakin paikassa. Silloin aikoinaan pidin lintuhavaintopäiväkirjaa ja kuuluin Ursaan ja tein tämmöistä tähtihavaintopäiväkirjaa. Ja olin kunnon nörtti, olen kyllä vieläkin. Niin. Mutta kyllä nämä luonnontieteet, tällaiset aiheet on aina ollut hyvin lähellä sydäntä ja edelleenkin. Ja sitten varsinkin nyt viime vuosina heijastunut myös vahvasti tuohon musaan, mitä ollaan tehty. No. En voisi sanoa vielä palatakseni tuohon, että me tuntisin Dawkinsia. Että niin. Numero löytyy kyllä puhelimesta ja ollaan pari viestiä vaihdettu ja pari haastattelua tehty kimpassa ja kerran oltu Wembleyn lavalla yhdessä, mutta siihenpä se on jäänyt. Joo, no kuitenkin, että mutta hieno mies. Erittäin hieno mies, kyllä. Että Suomessakin olisi hyvä, olisi niin, saisi tulla tieteen kansan tajustamisen ministeri vaikka.
Esko Valtaoja voisi olla aika sopiva kaveri siihen. Erittäin hyvä ehdotus. Tähän pitäisi saada jotakin asiaa eteenpäin. Niin Kyllä. Kellekin me laitetaan aloite menemään, että nyt Pitäisi varmaan kysyä Eskolta itseltään. niin lupaa siihen. Esko on kyllä myös hieno myös. Tunnetko Eskoa? Jonkun verran joo. Kerran ollut hänen saunallaan tai kesämökillään saunomassa tuolla Sotkamon lähellä. Soitettiin Sotkamon Sykkeessä, olisiko ollut 2013. Taisi sinne päin. Niin sitten hän oli keikalla ja kutsui meidät saunaan. Sen verran. Ja sitten häneltä tulee aina, kun on julkaissut uuden kirjan, niin kirjan Immarella ja sitten vastapallomaana lähetän meidän uudet julkaisut hänelle. Niin. Tämmöinen suhde meillä on. No niin. Esko on hieno mies. Sä on suuri eläkeläistä fani myöskin. Että, Kyllä. Joo. Eläkeläisillä on ihan loistava versio Nemosta kyllä. Että se on niin kuin... On joo, kyllä. En mä muista, että oot kuullut varmaan. Olen kuullut ja sehän siis tämmöinen suomalainen menestys taiteen saralla mitataan kahdella asialla. Että jos on päässyt eläkeläisten koveroitavaksi ja akuankkaan. Niin. Me ollaan näin molemmat merkkipaalut saavutettu. Mitään ei voi saavuttaa enää. Mitään ei voi saavuttaa enää, joo. Kyllä, loistava bändi. Joo, mä oon itsekin kiertänyt heidän kanssaan yhdessä tuolla Saksan maalla. Muinoin omalla bändillä lämmitelty ja vierailtu. Teillähän laittoi siis korona laittoi pakan täysin uusiksi, että kaikkien suurimpia kärsijöitä on esiintyvät taiteilijat ja näin poispäin. Että milloin on siis seuraava sovittu keikka? Onko? Tällä hetkellä seuraava sovittu keikka on lokakuun lopussa Kiinassa, josta tämä rundi piti startata heinäkuussa, mutta ne siirrettiin tuonne lokakuun loppuun ja sieltä on tullut hyvin optimistista viestiä, että ne mahdollisesti vielä tapahtuu, mutta tässä nyt ei kukaan tiedä lähitulevaisuudesta mitään, eli pitää erää viikko ja kuukausi kerrallaan. Että se on seuraava mahdollinen ja myöskin noin tuleva Euroopan kiertueen päivät on edelleen voimassa marras-joulukuussa. Joo, sama juttu täällä mullakin, että kaikkia mä peruin tästä näin, mutta itse asiassa mä en perunut, vaan siirsin ne syksylle. Eli siis kuitenkin kannattaa taiteilijat tarvii kuitenkin ne keikkansa joka tapauksessa, että tulotaso säilyy. Kyllähän se tätä alaa on kohdellut aika kaltoa. Ei pelkästään taiteilijoita, vaan taustatyöntekijöitä, miksaajia, äänittäjiä, pyroteknikoita. Kaikki on vähän hätää kärsimässä. Mutta se, mikä on positiivista, niin me ollaan yhtä keikkaa vielä peruttu. No niin. Joka ikinen niistä on ainoastaan siirretty tällä hetkellä. Ja toivotaan, että ensi vuonna päästään taas radalle. Haitteko työ muuten organisaatiolla jotakin koronatukea tai varmaan onhan se, koska jäänyt kaikki, tai levy, mietitään ohjelmatoimistoa, tai kuka tätä myy, tai teidän yhtiö, niin en ole kuullut kyllä vielä mitään, just sen takia, että mitä ei ole vielä peruttu. Eli jos nämä kaikki tulee tapahtumaan, niin sitten se on asia erikseen. Hei, palataan vähän tähän monttuun. Vaikka siis tämä nykyinen monttuhan on siis tässä ollut vuodesta 90 muistaakseni. Ei kun 2010. Meni 20 vuodella. Niin mun mielestä tämä on ihan loistavaa, että teillä on tämä monttustudio ollut. Milloin se on ensimmäisen kerran perustettu, tai milloin kaupunki laittanut pystyyn? Me muistan, että minun iso sisko jo puhui aikoina, että hän kävi lukiossa Monttuklubilla väliaikoina ja hän siis valmistui lukiosta vuonna 1984. Niin. On se jo 70-luvun lopussa, 80-luvun alussa ollut. Joo. Ja varmaan vaikuttanut sinun tekemisiin aika paljon, että kun päässyt ilman monttua, niin... Kiteellä on siis aina ollut todella virkeä musiikkielämä ja silloin lukioaikaan niin täällä oli valtavan viriili bänditoiminta, useampikin bändi. Niin. Ja joko Montulla tai sitten tuolla Huvikeskuksen pommisuojassa treenattiin. Niin. Antamuksella joka ilta. No tällä hetkellä... Hyvät puitteetkin teillä on aina ollut bänditoimintaa. Niin. Siitä suuri kiitos tietyille ihmisille. Ja tätä yritetään ylläpitää edelleen. Nyt olemme joka vuosi, tämä on siis nuorisotoiminnan alaisuudessa, mutta mä tässä kulttuuritoimen itsekin musiikkia tekevänä ihmisenä, niin vähän kun vastaan sitten, että täällä pelittää ja vähän kouluttaa lukiolaisia, että näin toimii studio-ohjelmat ja niin poispäin. Että
sitä pitää yrittää vaan. Kaikki olisi pakko perustaa bändi, mä oon sitä mieltä. Kun tuossa on oikeasti valtava totuuden siemen, koska musiikki on niin mahtava juttu, sitä on tosi kiva tehdä, mutta parhaimmillaan se on, kun sitä saa tehdä yhdessä. Niin. Eli ala-asteella, kun me soitin klarinettia ja pianoa, niin se oli hyvinkin antoisaa. Mutta siinä oli jatkuvasti se juttu, että olisi kiva tehdä pienellä porukalla. Niin. Kenties niin kun sen sijaan, että harjoittelee näitä etydejä päivästä toiseen, niin luoda jotain omaa tietyn porukan kanssa. Eli jos on nuoresta pitää mahdollisuus täydentää sitä omaa musiikkiharrastusta yksilötasolla tämmöiseen bänditoimintaan, ihan alusta lähtee, siis siinä ei ole mitään muuta kuin positiivisia Niin, ja sitten nimenomaan sitä miettii sitä, että se on porukassa tehdään, sinä ei auta sooloilla. Ja että se, on, että se kokonaisuus säilyy. Se pitäisi olla normaali ryhmän dynamiikkaa ylimalkaa. Kyllä, se ei opeta pelkästään musisoimaan, vaan se opettaa ihmissuhteita ja nöyryyttä. Kyllä. Yhteistyötä. Niin. Mikä on sitten, lähdetään, sä oot kitteillä siis aina, niin mitä on siis, onko se kotiseuturakkautta? Vai onko se ihmiset, maisemat, vai mikä on sitten niin kuin, mikä pitää täällä? Kiteellä on aina ollut kaikki, mitä me on kokenut tarvitsevani. Mm-hmm. Tämä on semmoinen turvasatama. Tämä on täynnä muistoja. Siinä on nostalgia-aspekti myös. Mutta luulen, että se suurin syy, miksi on pysynyt täällä, on se, että on työn puolesta saanut reissata niin paljon ja nähdä maailmaa. Ja sitä kautta tajunnut, minkälainen lintukoto tämä on. Ja tajunnut sen, että missään muualla ei ole paremmin asiat kuin täällä. Niin. Ja myöskin se, että minun ei ole tarvinnut työn takia muuttaa pois Kiteeltä. Me tunnen montakin ihmistä, jotka hyvin mielellään asuisi Kiteellä, kenties palaisi tänne, asuisi maaseudulla, mutta työn takia joutuu elämään jossain muualla. Niin. Mutta mulla ei ole onneksi ollut koskaan tällaista valintaa tehtävänä, että aina pystynyt tekemään Kiteeltä käsin kaikki nämä hommat. Mä muistin tässä, mä olin siis 90-luvulla, asun itse Jyväskylässä, opiskelin siellä. Mä olin sitten Lutakossa, olin tässä DJ:nä ja muistan silloin oli Nightwishin ensimmäinen keikka julistunut, että mikä helvetin Nightwish, mikä tää oikein on. En ole kuullutkaan, varmaan ihan alkuvuosina. 90-luvun lopussa. 90, varmaan 6, 95, 96, jotain semmoista. Että mä olin sitten Ilokivessä ja sitten Lutakossa. Muistan, että ensimmäinen rundi, minkä NV koskaan teki, oli vuonna 1998 tammikuussa. No se on varmaan ollut se. Ja yksi niistä keikoista ei ollut Lutakossa, mutta oli Jyväskylässä. Se oli joku yliopistotila. Se on sitten ollut varmaan, siis vaihtoehtoja on Ilokivi. Joo, toi soittaa kelloja. Ilokivi. Joo. Sillä soitettiin vielä Bodomien kanssa. Joo. Tammikuussa 1998. Ja sitten Lutakossa ensimmäisen kerran soitettiin 1999. Sen muistan, koska se oli se kakkoslevyn, eli Oceanbornin jälkeinen kesä, jolloin kierrettiin kaikki mahdolliset kissaristijaiset, mitä Suomesta löytyy. Sitten siitä on niin paljon aikaa, ei muista näitä vuosilukuja. Mihinkä suuntaan sitä sitten lähtisi? Mitä sä oot tehnyt sitten nyt tässä korona-aikana, kun nyt ei pääse keikolle, ei pääse töitä tekemään? Teet sä sävellyksiä nyt? Onko se antoisaa aikaa vai ahistaako? Ei ahista tippaakaan, eikä ole ollut tylsää hetkeä vielä tähän asti. Että kyllä ensimmäinen asia, mitä tehtiin vaimon kanssa, kun tämä asia selvisi ja tajuttiin, että nyt tulee seuraavat kuukaudet olemaan tyhjän päällä, niin otettiin A4 ja pistettiin lista asioita ranskalaisilla viivoilla, mitkä on ollut tekemättä viimeiset 10 vuotta ja nyt tehdään ne. Me ollaan käyty sitä listaa läpi. Plus sen lisäksi meillä oli tarkoitus ensi vuonna tehdä kakkoslevy tälle meidän Auri-nimiselle projektille, niin päätettiin, että tehdään se nyt tänä vuonna. Käytetään tämä aika siihen. Sitten mulla on 10 vuotta ollut tekeillä semmoinen fiktiivinen novellikokoelma. Ja sitten tuolta kustannusyhtiöltä tuli viesti, että nyt voisit saada jotain viimekin ajoiksi. Niin lähinnä tämä on mennyt sitä listaa läpikäydessä, uusia Auri-biisejä tehdessä ja näitä novelleja rustatessa. Onko se fiktio, onko se science fictionia vai
minnekä suuntaan lähtee. Se ei ehkä ihan skifiä on, mutta tällaisia kummallisia aikuisten satuja. Varmaan heijastelee omia suuria kirjallisia sankareita, niin kuin Neil Gaiman tai Stephen King. Joo. Mutta se on jotenkin tosi jännä ollut huomata, kun mä oon niitä pitkään tehnyt. Ihan kirjoitellut vaan fiktiivisiä tarinoita omaksi iloksi. Niin. Ja nytten, kun on yhtäkkiä kustannusyhtiöpelissä, joka vähän niin kuin potkii persuksille. Onko se kustannustoimittaja sitten, joka stilisoi tekstiä? No kyllä, juuri Vähän niin näin. kuin tuottaja. Nyt kun tästä on tullut vähän tälleen vakavampaa, niin on ihan eri tunne kirjoittaa niitä. Niin, tätähän Ja pitää... yhtäkkiä joku saattaa jopa lukeekin näin, niin siinä on ihan eri dynamiikka. Mutta Minkä kanssa on ollut vähän vaikeuksia. no, tulee siis suomeksi vai englanniksi? Varmaan suomeksi ja englanniksi, mutta suomeksi me ne kirjoitan. Niin, Sitten kyllä. joku kääntää. Niin, ootko sä tehnyt suomenkielisiä biisejä muuten niin ikinä? Mun on tainnut tehdä 2 tai 3. Ainakin tuolle Rautiaisen Timo ensimmäiselle soololevylle tein semmoisen biisin kuin Hiljaisen talven lapsi, missä on suomenkielinen teksti. Ja yritän miettiä, no Nightwishilla on se Kuolema tekee taiteilija ja Taikatalvi. Olisiko ne siinä? Suomen kieli on hurjan anteeksi antamaton kieli. Ja kun ei ole sillä tavalla kokemusta, niin ei ole tullut tehtyä. Englanti tuntuu vaan luontavalta. Niin. Mutta sitten kun lähdetään kirjoittamaan niin fiktiivistä kirjaa, niin, tai niin kirjaa, niin se on sitä eri juttua erilaista tuottaa sillä tekstiä sitten. Niin kuin... Se on paljon helpompaa, koska kyse ei ole lyriikasta eikä runoudesta, vaan Niin. pitää sukeltaa vähän syvemmälle sinne tarinankerronnan syövereihin, niin koska ei ole natiivi englannin puhuja, niin suomeksi tämä kyseinen asia on sitten paljon helpompaa. Niin. Se on hieno. Sitten siinä vaiheessa, kun kirja on valmis, niin tuut tänne Kiteen saliin sitten niin Martvan tilaisuuteen kertomaan tästä kirjasta sitten. Katsotaan, koska tämä on taas niin suoraan syvään päähän hypätty, koska emme ole kirjailija Niin. niin kuin millään tasolla. Me on vaan tykännyt kirjoittaa ideoita paperille tarinoista. Ja sitten kun tämä kustannustoimittaja luki pari niistä, niin hän innostui, että näissähän on potentiaalia. No niin. Niin, sille, mutta ei mulla ole koskaan ollut mitään sen suurempia ambitioita tulla kirjailijaksi tai tälle. Mutta jos nuo tarinat joskus näkee päivänvaloa, jos joku on sitä mieltä, että unista saattaa taas saada, niin mikä ettei. No niin. Mutta nyt siis että touhua riittää Kitteellä. Touhua riittää paljon ja sekin, että satutaan elämään tuolla lähellä luontoa, niin päivittäiset pitkät kävelyretket on mahdollisia. Että ei tarvitse istua karanteenissa missään newyorkilaisessa yksiössä. Joo. Nyt on niin mitäs tämä siinä vaiheessa, kun tämä tulee ulos, tämä tulee nyt siis ulos kesäkuun toisella viikolla. On siis niin kuin vaimossa on tulossa Kiteen salin keikalle, eikö se tässä vaiheessa mainos tulee tammikuussa? On keikka. Joo, niin Joo. Se ei ole vielä julkista tietoa tässä kuvaushetkellä, mutta nyt siinä vaiheessa, kun tämä nyt tulee ulos, niin se on julkista tietoa. Ymmärtääkseni. Se oli, mutta ei mennä puhumaan nyt naisista, puhutaan niin, muusta. Koulussa, eli siis palataan kuitenkin tänne kouluun, että sä oot tässä kuitenkin käynyt siis lukiot ja oliko ala-aste, se oli varmaan kyläkoulu silloin. Se oli kyläkoulu, Kiteenlahden kyläkoulu 83-90. Ja siitä ei ole mitään muuta kuin hienoja nostalgisia muistoja. Joo. Siis Hirvosen Jukka oli opettaja ja toinen opettaja oli oma äiti. Missä oli puolessa ja puolessa. Siinä on puolessa. Mulla oli myös itselläni oma lukiossa, oma musiikinopettaja oli mun isäni. Ja siinä oli puolensa ja puolensa. Juurikin näin. Mutta joo, siis se oli todella kultaista aikaa. Sitten yläasteen kävin tuossa Arpen koulussa. Se oli sitten vähän hankalampaa, mutta ihan ok. Ja sitten lukio oli taas, minne palasin siis vaihto-oppilasvuoden jälkeen, niin oli taas todella hienoa aikaa. Joo. Sieltä sitten 96 ylioppilaskirjoitusten jälkeen Inttiin, Karjalan sotilassoittokuntaa, jossa osatin klarinettia 9 kuukautta. Ja sen jälkeen suoraan studioon ja tekemään Nightwishin toista demoa ja siitä tämä koko Ulapalo sitten lähti. Joo. Mitä sä nyt soitat, siis klarinetti? Soitin aikoina. Klarinetti, tenori, saksofoni ja piano. Ne oli ne 3 soitinta, mutta tosiaan Intin jälkeen en ole puhaltimen koskenutkaan. Onko olemassa soittimet vielä? Soittimet on olemassa. Niin. Joo. Joo, mä oon jotain videota nähnyt
toi Plaamen näyttänyt, missä klarinettia ja mitä siinä on, jotain Peter Kanteme ja tämmöisiä näin. Niin kuin. Muistan hyvin, joo. Mutta ei, aikaisemmin kutakin ja on niin kuin, Juurikin näin. niin, jatsiosastoja. No ei jaksa nyt käydä läpi niin kuin jotain suosikkilevyjä näin. Just on listoja ollut joka puolella, että mistä niin kuin kuuntelit, mitä olet kuunnellut tai tehnyt vaikutuksen, mutta Siis oliko tämä nyt, mikä Facebookissakin oli vähän aikaa sitten, jotkut minun top 10? joku tämmöinen. Mä en oikein ymmärrä, mistä se tuli, koska kyseinen lista, niin mä tein sen 6 vuotta sitten. No niin, eikä vanhoja juttuja niin kuin tuodaan. Siinäkin oli muutama selkeä asiavirhe. Emme omista mitään Aqua-levyä. Mistä ne on repinut sen? Ihana media. No niin, tämmöistä. Kyllä. Mitäs sitten vielä? Mitä sano Kitteestä, siis nyt on kuitenkin tää on nyt Kitten kulttuuri-ihmisiä. Sä oot kuitenkin ehkä maailman tunnetuin kitteeläinen. Voisiko näin sanoa? Mutta täällä loppujen lopuksi taiteilijoita on, jotka elättää niin aika vähäisen. Niin kuin itse asiassa niin tekemään, mutta sitäkin parempia jokainen. Että, onko muusikkoja sitten, totta kai niin oma bändin kautta, niin onko teillä tullut muita muusikkoja ulos Kitteeltä, muistatko? Kitteeltä muusikkoja? Niin, pelimanni. Ei multa nyt lyö tyhjää. Siis meidän bändin jäsenten lisäksi. Niin. Mikä lasketaan Kiteeksi, on tuolla Kesälahdella. Niin kyllä. Onhan sitä joo. Kiteeltä varsinaisesti. Se on jännä, niin kyllä tällä hetkellä, mä en tiedä, on täällä jonkun verran bändejä, mutta tämä Monttu Studio on niin kaikkein niin suosituin tila, siis lukiolaiset tulee aina joka välitunnilla tänne ja tämä on niin koko ajan varattu. Okay. Ja siis toivoa ja siis ihmiset lisää vaan soittamaan niin ehdottomasti, että tämä on niin koko ajan, nyt mullekin tulee viesti, että no milloin sinne pääsee. Nyt tämä on, koska tämä on nuorisotilat on kiinni kesäkuun alkuun asti. Mutta sitten täällä on suurin piirtein jonossa, että hei, nyt me halutaan tulla niin milloin päästään soittamaan. Eli tavallaan se into on ihmisillä, niin kuin nuorilla on kova. Kyllä. Ja kaikesta huolimatta niin ihmisen tarve myös kuunnella musiikkia ei ole muuttunut mihinkään. Kun paljon puhutaan tästä musiikkiteollisuuden tilasta, että kukaan ei enää osta levyjä. Mutta ihmiset tulee aina kaipaamaan musiikin kuuntelua ja varsinkin live-konserttien kuuntelua. Eli pitäisi vaan löytää nyt se yhtälö, että niin kun ihmisiä, bändejä, artisteja motivoisi tehdä jatkossakin musiikkia. Mutta se on se yhtälö ei tällä hetkellä toimi. Just luin tuossa jutun tämän Desmond Childista, joka siis sanoi, että 2019 Spotifyn oliko top 3 ladatuin biisi Living on a Prayer edelleenkin, minkä hän on siis säveltänyt ja tuottanut. Niin. Ja sillä oli yli 500 miljoonaa kuuntelukertaa. Joo, ja hän sai siitä noin $6,000. Niin. Kansantalogiikka on muuttunut täysin. Että levymyynnistä tulee jotain, mutta se on lähinnä se on keikkailu sitten. Mikä niin sen... Se on keikkailu ja rättimyynti, millä kyllä pärjätään. Ja tämä yhtälö pitäisi jollain tavalla nyt saada muuttumaan. Niin. Että musiikin tekemisellä olisi jatkuva. Kyllä. Jos mietin, että nyt korona-aikaan, nythän ylimalkaan taiteen kuluttaminen on niin kuin erittäin kova. Ja katsotaan leffoja, luetaan kirjoja ja katsotaan näitä striimikonsertteja ja näin poispäin. Ja eihän tilannetta tiedä, mitä tapahtuu syksyllä. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen, keskustelu, mikä käytiin levyyhtiön kanssa, koska meidän levy oli suunniteltu julkaistavaksi 10. huhtikuuta. Just kuukautta aikaisemmin tämä homma levisi ja sitten käytiin keskustelua, että pitääkö tämä levy-julkaisu myöhentää vaikka vuodella tai jotain. Että tuleeko ihmiset ostaa tämä. Ja me oli alusta lähteä sitä mieltä, että tämä kannattaa ehdottomasti julkaista nyt, koska ihmisillä on aikaa keskittyä. Ja nyt jos koskaan ihmiset haluaa taidetta ja elämyksiä, leffoja, musiikkia ja kirjoja. Ja siitä on nyt 5 kuukautta julkaisusta ja hyvin se meni. No niin. Toki niin keikoille on hinku ja paljon ollaan puhuttu tällaista virtuaalishowsta.
Niin. Mitä hyvin moni tekee tällä hetkellä hyvällä menestyksellä, mutta meillä on vaan se ongelma, että meillä on 2 ulkomaan vahvistusta bändissä ja Niin. heitä ei oikein saa tänne Suomen kamaralle vielä. Niin. Kyllä suunnitteilla semmoinen on tässä jossain vaiheessa tehdä. Joo. Ja mä ajattelin, että sä itse yrittänyt nyt mahdollisimman, nyt ottanut haltuun tämmöisen pienimuotoisen, että tekee striimausta, nyt voi tehdä, just hankittiin uusi videomiksi, niin voi tehdä 8 kameralla jopa live-striimin tässä näin, kun kittiläisin omin voimin. Hienoa. Ja Okay. se on niin kuin, tässä nyt opettelee sitä vielä, mutta se on hauskaa. Siis niin kuin, mä oon itse tämmöinen hirveä tekniikka, vimpain friikki. Minusta on ihanaa kaikki uudet vermeet. Nyt on kaikki lelut saanut hankittua tässä näin niin kuin kaupungin puolesta, jolla pystyy sitten tuottaa iloa kaupunkilaisille. Just niin. Tämähän se, niin kuin se pointti on, tai mikä minun työkuva on. Että nyt oli siis, mikä päivä nyt on? Perjantai. Joo. Päivät menee ihan sekaisin. Joo, keskiviikkona oli viimeksi niin striimikonsertti Kitesallista. Joo. Ja se oli hyvä. Tuskin olisi tullut bändiä katsomaan. Se oli siis Keski-Karjalan kvartetti, missä oli varmaankin tunnettu Haklinin Timo ja Laurusen Kari. Joo. Niin yleisö olisi ehkä tullut 50, mutta nyt kävin katsomaan sitä striimiä ja sen jälkeen sitä on nyt katsomassa ehkä 300-400 kertaa. No niin. Ja tosi siinä tässä taas tulee tämä ansaintalogiikka, että niin, ei voida myydä lippuja. Ja, mutta sitten mä totta kai maksan bändille taas niin korvauksen, sitten, että esiintyy, mutta tämä nyt on palvelua siis. Että Just niin. näin se pitää toimia. Jos jotain hyvää tästä ajasta on seurannut on se, että ihmiset on alkanut käyttää mielikuvitustaan. Niin. Ja tämä on tullut ihan uusia innovaatioita, joka on ollut hieno huomata. Joo, ja mä muistan kuka se sanoi, että kanssa on niin hyvä, että jos haukkuu ne saatana taiteilijahörhöt siellä aiemmin, mitä ne on ollut tehnyt. Nyt tähän niin käytetään heidän niin tekemisiä, katsellaan ja nautitaan niistä. Eli niin, kun se taide on kuitenkin ehkä hienointa, mikä nyt sivistys on. Se on taidetta ja tiedettä. Hienoimmat asiat, mitä niin ihminen saa aikaan. Jotkut voisivat olla eri mieltä, mutta me on kyllä samaa mieltä. Niin, joo. Mutta niin, viime kädessä mennään näin kahteen. Että, joo. Ja sitten kun niitä vielä saa yhdistää, no toisin tiedehän onhan parhaimmillaan joku insinöörityön tuloskin, niin se on niin luova prosessi. Taidetta, luova prosessi. Kyllä. Käsivä on meininkin, että lähtee tämmöiselle vähän niin kuin syvemmille polulle juttelemaan niin kuin luovuudesta tai näin poispäin. Että, niin sulla on kuitenkin, että se on musiikkia, mutta sitten se myös, kirjoittamista, se on luova prosessi yhtä lailla. Ja sitten, tai sitten jostain mä luin joskus, että tätä on sanaristikoita kehitätte. Joo, ollaan tehty 2 vuotta tuon Punainen Pelikani-lehteen. Niin. Siis sekin on yhtä lailla, siis se on luova prosessi. Kaikenlainen luominen, elämysten tuottaminen, niin se tuntuu, että se on se oma forte. Se on se, mitä haluaa tehdä. Oli se sitten musiikin tekemistä, sanaristikoita, niin kuin sanoit, tai vaikkapa hienojen ruoka-annosten loihtimista. Se, että sä käytät mielikuvitusta luodaksesi jonkun jutun, mikä tuottaa sulle itselle, lähimmäisille ja muille suurta iloa. Se tuntuu, että se on se oman elämän forte. Ja sitä mä niin rakastan yli kaiken. Ja myöskin tietynlaista ongelmanratkaisua ja haasteita ja voisiko tämä tehdä tällä tavalla, miten tämä saisi toimimaan. Niin kuin yksi esimerkki on se, että viime vuosina on ruvettu tekemään tällaisia temppuratoja, aarteen etsintää kotiin, eli aina yksi viihde vie jonnekin muualle. Ja sitten kun meille tulee vieraita, niin me esitellään heille tämä aarteen etsintärata, joku tarina siinä taustalla. Ja se on ollut hillitön sukseen. Kerran me tehtiin meidän kellariin semmoinen escape room-juttu, mikä oli suuri menestys myöskin. Niin elämyksiä. Elämyksiä, niin. Niin, niitä ihminen kaipaa. Ja nyt tosin nyt tähän korona-aikaan, kun ne ei pääse yhdessä kokemaan elämyksiä, niin se on se, tavallaan se ikävä puoli. Että kuitenkin tässä yhdessä koettu vielä on niin se, ehkä siinä elämyksen kokemisessa niin oma juttunsa. Että jos ollaan niin porukassa yleisössä taputtamassa, että porukalla tehdään, niin sekin kuuluu siihen, niin kuin, että niistä jäädään nyt paitsi tällä hetkellä. Se on ihan totta. Ja sitä ihmiset kaipaa. Me ollaan kuitenkin tämmöinen yhteisöllinen laji. Niin. Kaivataan lajitovereita. Voi vaan kuvitella sitä juhlimisen ja halaamisen määrää, kunhan tämä kaikki on ohi.
sitä itsekin ottaa. Niin, tai ja mitenkä pysyvää se tulee olemaan. Tämä on niinku, siis mielenkiintoinen siis erittäin mielenkiintoinen tämä COVID-19-virus on. Siis niin miettii viruksen, niin kuin, sehän ei halua kanssa itsekään varmaan tulla niin tappavaksi täysin, koska sitten sillä olisi kantajia enää. Niin, aivan. Että se on todella ovelia, että kuuntelen paljon, siis en ole virologia, nyt on tuntuu olevan paljon näitä, jotka on virusasiantuntijoita, mutta kannattaa, oikeasti tulee niin kuin hienoja dokkareita, löytyy niin Yle Areenasta ja muualta kuuntelee, ja missä oikeasti ammattilaiset puhuu. Niin itse saa pienen siivun siitä tiedosta liittyen johonkin virukseen tai näin poispäin. Niin. Joo. On kyllä kiehtovaa. Tuleeko toinen aalto, milloin tulee? Onko se pahempi vai iisimpi, mitä tämä? Ei vaan kukaan tiedä. Joo, nyt oli kato ihan uusi uutinen jossa, että nyt näyttää siltä, että tämän viruksen kanssa ei toimi tuo laumaimmuniteetti. Eli nyt sillä Ruotsilla nyt saattaa mennä vähän kehnommin tämä. Se on tosi jännä se Ruotsin ratkaisu. Niin. Miten se kaikista näistä niin sanotusta sivistysvaltioista just Ruotsi valitsi tuon polun? Niin. Ja katsotaan, missä nyt ollaan. Tietysti niin kuin lopullinen tuomio tehdään vasta 2-3 vuoden päästä, että kuka tässä teki oikein ja kuka väärin. No niin. Mutta niin kuin se on jännä vaan, että tuossa meidän naapurissa päädyttiin tähän. Jos tuli hyvä, mä olin itse just niin Viipurissa käymässä 13. päivä, kun Suomessa tehtiin nämä rajoitukset. Mä olin sinne niin silloin oli ystävä oli kuollut tässä jos pari viikkoa aikaisemmin. Ja keuhkotauti, mutta ei ollut kuulemma ollut tämä virus. Ja joka tapauksessa, ja sitten kerroin, että Suomen tilanteesta nyt tulee näin ja tämmöiset rajoitukset tulee. Nämä nauraskeli siellä, että työpanikoitte ihan turhaa. Ja sitten niin, no nyt siellä on paljon pahemmat rajoitukset tällä hetkellä ja virus leviää niin urakalla Venäjän puolella. Kyllä, juurikin näin. Me ollaan sitä mieltä, että me ollaan hoidettu homma äärimmäisen hyvin. Niin on meidän kyllä kaiken kreditin Marinin hallitukselle. Joo. Ja varsinkin sille ja myös informoinnille. Mun mielestä meitä kansalaisia on tiedotettu äärimmäisen hyvin. Niin. Mitä pitää tehdä, missä mennään. Joo, ja ainahan sitä löytyy sitten niin vinkujia sitten sen suhteen, että okei, nyt ne ravintolat auki, että miksi vain 10 asti auki tai jotain. No johonkin ne rajat pitää johonkin on pakko vetää. Niin, johonkin vedettävä ja sitten tilanne muuttuu, odotellaan ja katsotaan mitä tapahtuu. On nyt kun tässä tällä viikolla, kun tämäkin tulee ulos, on nämä virtuaalikonsertit, missä niin tässä yksi tulee toteuttaa Ilmarisesta, me kierretään. Yksi tulee Savutuvalta tuolta Kesäläheltä. Yksi tähän Rösköstä. Se tulee, siellä esiintyy Maitolaitonin tytöt. Joo. Tämä on niin pihan ulkokonsertti, mutta mä voin ottaa sinne yleisöä kuitenkin myös paikalle näin nyt. Okei. Että se, niin, sen voi sen 50 henkeä viettää turvavälit, niin ainakin Röskö onnistuu kyllä. Onko se siinä amfiteatterissa? Joo, siinä niin. Okay. Se on niin kesätanssit aikaan. Mutta niin, itse huomasin, kun mä oon itse tehnyt 2 striimikeikkaa nyt omalla Improk-duolla. Ensimmäinen tehtiin siis Joensuussa Sointulasta ravintolasta. Siinä ei ollut yhtään yleisöä. Ja yleisö tuli netin kautta tuli noin aihepiirit, mistä sitten improttiin biisejä. Okay. Sitten tehtiin nyt silloin kulttuuritehdas Siihtala ja tehtiin siellä ja siellä meillä oli sitten 7 henkeä yleisönä. Ja olisi huomattavasti helpompi esiintyä sitten sen 7 hengen kanssa, jotka on yleensä, tuli saman tien sitä palautetta siinä, että varmasti. Se oli aika, silloin kun ensimmäinen oli tämmöinen näin ja niin, kuka ei taputa. Niin. Ja kuitenkin saattoi olla hyvä biisi. Tai sitten kerrot jonkun jutun, oliko se jotain hauska, en tiedä naurattiko ketään, mutta silloin kun on vaikka se 7 ihmistä, ne hörähtää, että ei nyt mä oon jotenkin oikealla tiellä tässä tämän kanssa. Että. Se yksi keikka tehdään täältä näin, niin tätä Montu Studiolta tässä tähän näin, niin tosiaan se ei ole ehkä live suora striimi. Kuvataan tällä samalla kameralla, laitetaan tuohon noin ja nuorisobändi pahtaa. Niin. Joku pitää soittaa. Hirvoisen Samppa soittaa, tunnet niin. Kerro terveisiä. No mä sanon. Terve Samppa. No mä tässä just kuule Tuomaksen kanssa haastelua tehdään, me tässä kuvataan, niin ollaan Montulla. No sano itse terveisiä nyt saman tien. No moro Samppa, ja just sanoin, että terveisiä sinne, mutta tämä meni nyt ihan näin. No myöpä tehdään. Näinpä, okei, selvä. No niin, moi moi.
No niin, soitellaan kohta. No niin, lopettiin. Niin, Sampan kanssa sä oot soittanutkin. Samppa oli meidän kiertueen basistina tällä kyseisellä ensimmäisellä tammikuun 98 rundilla. Rundilla? Juu. No niin. Pieni on tämä maailma. Eikö? On. Siitä, mistä on lähetty ja missä ollaan, niin huikeata. Joo. Itse Samppaa, niin sehän säätää nyt sitä röskyä aika paljon. Joo. Ja niin kun hänen kanssa sovittiin tästä, tähän striimaus sieltä, niin Samppa tulee tekemään äänentoiston ja mä sitten voin tuon kamera-ajot sieltä, niin kuin monikamerasysteemi, niin se on varmasti loistokeikka sinne. No niin. Ja siellä on itässä, jotka ei tiedä nyt röskyä, siis että siellä se on siis partiolaisten paikka ollut ajat täällä, monta 5-60 vuotta, miten pitkä en tiedä edes. 50-luvulta lähtien. Joo. Ja Nightwish on tehnyt sillä nyt viimeiset 5 levyä, onko näin? Tai niin viimeiset 3. 3. Niin. Joo. Kyllä. Siis tämä Imagineerum, siellä oltiin 2 kuukauden ja sitten edelliset 2 levyä, niin ollaan oltu 3 kuukautta. Joo. Ja veikkaanpa, että jos ja kun tehdään jatkossakin levyjä, niin sinne palataan. Niin käytännössä mitä siellä äänititte siellä siis? Niin... Me ensin tehdään sinne Rauhalaan treenikämppä, treenataan biisit, sovitetaan ne nauhoitusvalmiuteen, sitten tehdään sinne pienimuotoinen studio tarkkaamoineen ja äänitetään kaikki paitsi rummut. Se akustiikka ei ollut ihan riittävä rummuille, mutta siis niin kuin kaikki koskettimet, kitarat, bassot, laulut, pillit on nauhoitettu siellä. Joo. Orkesterit ja kuorot käytiin äänittää Lontoossa. Joo. Muuta siellä. Ja sitten oliko se miksattu aina Finvoxilla? Finvoxilla miksataan. Joo. Masteroina onko se Jussilla vai? Jussilla masteroi. Joo. Karmila on koko elämänsä tehnyt Finvoxin C-studiossa. Ja, joo. Siellä on joka ikinen meidänkin levy miksattu. Joo. Mutta jos se, palataan siihen rösköön, niin siis se on aivan loistava paikka. Tässä on vaikka vaan mainostaakin, että sitä kannattaa vuokrata. Mäkin nykyään, niin aina kun tulee esiintyjiä Kiteesaliin, onko ne teatterit tai muita ryhmiä, niin mä majoitan ne sinne. Eikö Putro ollut siellä kanssa? Oli Putro oli siellä. Ja niin... Tuohon on ihan loisto idea, koska niin. Ei parempaa paikkaa ole. Niin, tästä on pikku matka sinne, se on rantasauna, pääset saunomaan. Ja hotelli olisi tästä 150 metriä, mutta siis siitäkin kun on käynyt tehnyt keikkoja, on tehnyt tuhansia keikkoja pörrännyt, niin ajattelee sille artistin näkökulmasta, niin ehdottomasti sinne. Ilman muuta, joo. Mekin aikoinaan olin Kiteen partiolaissa mukana ja lukuisat viikonloput on siellä viettänyt. No. Ja rippikoulunkin siellä käynyt. Ripari oli siellä. Kyllä, paljon muistoja siis. Ja nämä siis bändileirit, mitä me nyt ollaan viimeisen 10 vuoden aikana siellä pidetty, niin on ollut aivan huikeata. Joo. Meillä on tässä tarkoitus varmaan tähän joku toinenkin keikkasysteemi nyt tämän kesällä Sampan kanssa. No siitä aiheesta kohta soitellaan, että suunnitelmia, että mitä siellä voi tehdä, mitä sitten voi hyödyntää. Niin kun, ja ihan loistava paikkahan se on. Kyllä. Kysy sinä jotakin minulta. Pitää vaan olla varovainen noiden vesiurheiluvempainten kanssa. Siis 2014, kun tehtiin tätä Endless Forms-levyä, niin kävi sillä tavalla, että vedettiin sellaista valtavaa alligaattoria vesiskootterilla, varmaan 70 vauhtia. Siitähän tämä meidän pillitaiteilija Troy niin tipahti kyydissä ja kylkiluut murtui ja hänen treeninsä oli sitten siinä. Niin. Koska pilliä soitetaan tällä tavalla, ei ollut mitään mahiksi. Ja laulaminenkin oli hyvin vaikeaa. Samoin meidän pyroteknikko oli käymässä siellä, niin hänelle kävi sama homma. Eikö se ole nyt olisi ollut pannassa toi sotelin? Niin, siis viime kesänä ei edes tuotu koko skootteria sinne. No niin. Minimoitiin vahinko. Ihminen on fiksu ja kehittyvä eläin tässä tapauksessa, että oppii, että jos on lujittu, niin kastemato on siis semmoinen, että laitetaan luikertelemaan ja sitten menee vasemmalle tai oikealle. Ja toisessa on sähköisku. Niin siinä menee 50 kertaa ennen kuin sitä oppii, että kumpa kannattaa. Kuitenkin oppii. No oppii, no mutta niin. kastematokin oppii. Että tosin on jotakin ihmisiä, joilla ei se 50 kertaa riitä, mutta ei mennä. Tunnen pari semmoista. Kyllä. Mutta vielä rösköstä pitää sanoa semmoinen, no, onko tämä nyt sitten mainostusta tai mitä, mutta siis se, minkä takia me ollaan aina menty sinne takaisin, on immersio. Siis se, että sä oot sillä porukalla siinä yhdessä paikassa, sä elät ja hengität, mietit sitä levyä
ja sun bändikavereita jatkuvasti sen 2-3 kuukauden ajan, No. niin se vie sen koko prosessin ihan eri levelille. Et se ei ole vaan sitä, että bändi kokoontuu yhteen treenikselle, sen jälkeen jokainen menee kotiinsa tai minne tahansa, sitten taas kokoonnutaan pariksi tunniksi, sitten käydään studiossa soittaa, vaan sä oot koko ajan sillä porukalla siinä samassa paikassa. Se koko mesta, röskö tässä tapauksessa, Niin. huokuu sitä taidetta, mitä me ollaan tekemässä. Niin. Ja se on huikea fiilis. Se ei ole pelkästään se, että me luodaan nyt 80 minuuttia audiota levyllä, vaan siinä ollaan niin kuin, voisiko sanoa bändiyden ytimessä. Ytimessä, kyllä. Niin. Ja eikä pelkästään sitä musiikkia, vaan joka ilta me kokoonnuttiin nuotio ääreen, käytiin saunassa ja puhuttiin niistä asioista, mitä sillä levyllä tehdään. Vähän käytiin lyrikoita läpi tai sitten puhuttiin ihan puuta heinää. Niin. Koko ajan oltiin kimpassa ja oltiin semmoinen kollektiivi. No. Mä just niin täällähän kävi niin toi Tapanen Ridney ja Teho Majamäkinen, niin mä majoitin, että ne tuli äänetti levyn tässä näin. Ja minä äänetin levyn, ne soitteli ja me olivat yönä röskössä. Teho laittoi mulle viestikin silloin, että tuu saunaan röskö. Kävikö? Ei päässyt silloin käymään. Joo. Tehohan on äänittänyt siis soololevynsä musiikkivideon Meidän järven jäällä. Onko? Kyllä. Paljonkohan tästä olisi aikaa? Varmaan 7-8 vuotta. No. No, musiikkipiirit on Suomessa suhteellisen pienet kuitenkin. Että Hyvin pitkälle kaikki tuntee toisessa, niin. Just tuli mieleen, just puhuttiin sen aiemmin, että toi Jooni Hynystä haastattelin silloin. Etkö se jossain vaiheessa ollut jonkun rundin kiersit kotiteollisuuden kanssa? Joo, 2000, mitäköhän se olisi ollut? Tuossa reilu 10 vuotta sitten kävi useamman kerran soittaa heidän kanssa. Ja hyöhän oli, siis meidän kotona tekee 2 levyä. Ukon hauta ja mikä se toinen nimi oli. Niin. Ne oli molemmissa sessiossa varmaan sen 2-3 kuukautta meillä. Tekivät koko levyalusta loppuun. Joo, sulla on siis kotona on niinku studio. Ei ole, mutta se on helppo nykyteknologialla rakentaa. Me niin äkkiä niin rakentaa niin tarvii. Että. Nekin oli hienoja aikoja. Aikamoisia velikultia ovat. Joo. Ollaan paljon puhuttu, että lähtisin vieläkin rundille mukaan, mutta ei ole nyt saanut ajaksi. Niin. Hienoa porukkaa. On kyllä. Niin tässä vaan katsottiin alussa, just ennen kuin tää laitettiin kamera päälle, tässä on näitä nimmareita, niin se itse kun huomasit tässä, että mikä oli siis, sä oot käynyt täällä viimeksi. No Tossa on 2012 on näköjään. 8 vuotta sitten. Siinä on äskeisen puhelinsoittajan Sampan nimi näköjään. Kyllä sillä muutama tuttu nimi hyppii silmille. Mikko P. En tiedä kuka voisi olla Mikko Perkoilla. Enpä osassa. Niin. Käy pikkusen vähän musiikkia voisi vielä, kun ajatellaan tuota sun prosessia, kun teet levyjä. Sulla on kotona kiipparit, ja millä softalla sä äänetät sitten demoja? Ihan sinne Chronoksen Sequencerille. Me Sinne käytä suoraan. tietokoneita ollenkaan. Etkä ole tietokonetta ollenkaan? Tämä onkin mielenkiintoista. Kaikki pystyy tekemään sillä Chronoksella. Joo. Yleensä me käytetään vain MIDI-raitoja, 16 MIDI-raitaa, jonne ohjelmoin rummut, passot, Niin. kitarat, soitan ne synat, soitan laulumelodiat. Ja sitten tehdään Kinnusen Teron kanssa demo. Ja ne on ollut siis meidän mukana ihan ensi demosta 96 joulukuusta lähtien. Nauhoittanut joka ikisen demo ja levy, mitä me ollaan tehty. Niin hän sitten tulee ja me soitan siihen oikeat kitarat päälle sen verran mitä osaa. Ja sen jälkeen demo lähtee bändille. Et sen verran nyt upgradeasin systeemiä, että enää en tehnyt demoa korpuille. Mutta vielä edellisen levyn tein. Se on tämmöisen mutta kuitenkin, että tämä on tämmöisen oikein vintagen ja nykytekniikan välimaasto on tämä näin, että kuitenkin, että. No jossain siellä olla. Mutta minä taas, tosin kuin sieni, en ole noihin vimpaimiin ja teknologiaan kauhean mieltynyt. Siis sillä, että jos me on yhden asian opetellut ja osaa sen hyvin, niin me käytä sitä sitten niin pitkään kuin mahdollista. Niin. Koska se tärkein asia minulle on se itse taide. Ja me niin keskityn enemmän siihen kuin siihen teknologian sen ympärille. Ehkä se, että nuotille ei laita tosin midiraidathan saa sitten niin kuin
nuotinnettua suoraan siitä, jos tarvii. Jos tarvitsee, joo, kyllä. Niin. Mutta ei jos sitäkään aika old school meiningillä, että jonkin verran kirjoitan jopa nuotteja ihan käsinkin vielä. Joo. Se on itselle ehdottomasti se kaikkein rakkain prosessi koko tätä hommaa. Se, että saa olla yksin kotona ja luoda ne biisit. No. Ja sitten se äärimmäisen jännittävä hetki, kun saa ensimmäistä kertaa esitellä ne lopulle bändille. Niin. Se on semmoinen henkireikä tässä omassa elämässä no siis luovuus ylipäänsä ja omassa tapauksessa musiikillinen luovuus. Että vaikka bändi lopettaisi olemassa, vaikka kukaan niitä ei koskaan julkaisisi, niin se biisinteko tulee varmasti jatkumaan loppuelämään. Että vaan siis Gustav Holst, tämä säveltäjä, sanoi, että älä edes ala tehdä musiikkia, ellei ajatus siitä, että ilman sitä et pärjää, olisi liian musertava. Niin vähän semmoinen fiilis tulee itsellekin, että jos me en saisi musiikkia tehdä, niin tämä mun olemassaolo ihmislajin edustajana niin loppuisi. Niin. Se on semmoinen pakoomainen tarve. Niin, ajattelen on vielä olemassa siis uskontoja, jotka kielletään musiikki. Ei olisi mukava ehkä semmoisessa olla. Onneksi on syntynyt tähän kulttuuriin ja tähän aikaan. Niin, kyllä. Että ei ole tollaisia rajoituksia. Mutta kyllä siis se musiikki on vaan äärimmäisen tärkeä. Ei vaan minulle, vaan koko bändille. Niin. Ja se on, ainakin minä koen, että se on Nightwishin suurin vahvuus ollut alusta lähtien. Et me ollaan monellakin mittapulla mitattuna ehkä hieman tämmöinen naivibändi, mutta me ollaan aina tehty just sitä, mitä halutaan. Niin se pitää olla. Ja siitä myös suuri kiitos levyyhtiöille ja managereille, koska me ei ole koskaan tarvinnut soittaa lafkoille etukäteen mitään demoja, mitään levyjä, mitään biisejä. Niin. Ja tämä on äärimmäisen harvinaista. Yleensä levyyhtiöt aina haluaa kuulla, että niin soittakaa jotain, minkälaista se uusi matsku on. Niin. Meillä ei ole koskaan. Me ollaan tehty levy valmiiksi, masteroitu se ja annettu levyyhtiölle tossa. Tossa näin, niin. Eli siinä on vahva molemminpuolinen luottamus, Niin. mikä on tosi hieno. Hyvä, kun se toimii. No, tuo on niin vapauttahan se on. Se on musiikki on vapautta, sen pitää olla vapautta. Ja sitten kun saatajat tulee, että ei tarkoituksella tehdä, niin kuin, ja se ei ole, miten nyt sanotaan, ei me työtä mieti genreä tai näin poispäin, se voi olla ihan mitä vaan. Ehdottomasti, ja nyt tästä päästään siihen juttuun, että bändi ei missään nimessä koskaan ole musiikkityyli, vaan bändi on tietty määrä ihmisiä, jotka tekee just sellaista musiikkia, mitä ne haluaa tietyllä hetkellä tehdä. Meidän uusi levy esimerkiksi Human Nature on saanut yllättävääkin ristiriitaisen vastaanoton juuri tämän kakkoslevyn takia, mikä on puoli tuntia instrumentaali orkesterimusiikkia, kun on sanottu, että Nightwish on metallibändi ja sen pitää olla heviä ja tämä ei ole Nightwishia. Mutta siis se, mitä me 6 ihmistä tehdään kimpassa, mitä me luodaan, niin se on meitä. Ei bändi ole genre-sidonnainen koskaan. No, juurikin näin. Jos me halutaan tommonen tehdä, niin kuin tällä kertaa kaikki halus, niin totta kai me se tehdään. Niin. Jos miettii niin genrejä ylimalkaan, sä oot kuitenkin kuunnellut, siis, no sä oot hyvin monta genreä itse soittanut muille. Oot soittanut jatsia, on heviä, onko ollut punkkibändiä sulla itsellessä? No vähän semmonenkin, tuossa 2000-luvun alussa oli bändi nimeltä Bitch Driven. Se nyt ei ollut ihan punkkia, mutta siinä soitin kitaraa ja se oli aika tämmöistä punk-henkistä meininkiä. Joo. Genre on ihmismielen luoma juttu, joka on sinällään ymmärrettävää, että kun sä kävelet sisään levykauppaan, niin sun pitää tietää, että mille laadille sä menet, että mä otan tietyn bändin levyä. Et sen takia ne genret on olemassa, mutta niin kun, jos sanotaan, että Nightwish on pelkästään metallia, niin ei se nyt ehkä kerro koko kuvaa. Niin. Mä itse mietin just tuota genre-asiaa taas, kun me tehdään näitä improkeikkoja. Ja joskus on kouluttanut myös tähän niin teatteri-improon, niin kun tehdään biisejä. Mutta siinä taas niin kun, aina etsii joka genressä tietyt lainalaisuudet, mitä käyttää. Jos on se tango, totta kai se on tango. Se on
että mitkä pari juttua. Rytmi, joo. Niin, että siinä on niin tähän niin vale-soittamista siihen genreen. Jos sanotaan, että nyt on tähän virsi, okei, no se on ulkosoundi ja ehkä tietyt kadenssit, mitä siihen käyttää, niin, että se tulee niin toimiva. Ja heavy metallia ei varmaan olisi olemassa ilman serokitaraa. Tämmöisiä juttuja. Niin joo, ja sitten kun laitetaan, mutta kun heviäkin on nykyään, kun niitä on alagenrejä ja kaikki enää pysyy itse perällä, eikä se kiinnostakaan oikeastaan, että joku kuulostaa helvetin hyvältä, tai sitten ei kuulosta hyvältä. Ihmismielellä on vaan tarve lokeroida asioita, koska sitten ne meikkaa enemmän senssiä. Käy järkeä. Niin. Eikä siinä mitään. Niin. Toisaalta on mukava olla niin ymmällään, kun ei tajua. Ja sitten pitää ottaa selvää enemmän. Niin uteliaisuus niin on hyvä asia. Ehkä parasta mitä on. Että uteliaisuuden kautta tekee sitten näitä oivalluksia ja löytöjä. Ehdottomasti. Niin. Kyllä. Juurikin näin. Hei, me ollaan tässä nyt tunti varmaan jo lötisty. Kaikki. Vielä tuosta semmoinen, jos me voi käsittää ihmisiä, jotka sanoo vaikka, että tiede, maailmankaikkeuden suuret mysteerit ei kiinnosta minua. Miten tämmöiset asiat voi olla kiinnostamatta? No niin. Koska sille on omakohtaisia kokemuksia, että me tehtiin 7 levyä enemmän tai vähemmän fantastisia biisejä. Ja nyt 2 levyä on keskittynyt tuohon tiedemaailmaan. Niin. Niin sanottuja todellisen maailman mysteerejä ja tällaisia. Sanottu, että te olitte aikoinaan mielenkiintoista, mutta nyt tämä on niinku semmoista niin kuivaa paatosta sanotusten osalta. Mutta niinku, miten ei ihmistä voi kiinnostaa edes jollain tasolla vaikka avaruus, kosmos, evoluutio, biologian mysteerit, kaikki. Niin. Mistä me ollaan tultu? Mistä tässä kaikessa on kyse? Mitä on elämä? Mitä tuolla on? Siis on ainoastaan 2 vaihtoehtoa. Toinen näistä on totta. Että me ollaan ainoita elollisia olentoja maailmankaikkeudessa. Tästä ei olla. Mutta kumpikin näistä totuuksista on aivan huikea, kun sitä käy ajattelemaan. Ja jompikumpi näistä on totta. Mä muistan itse, että tuo oli hienosti sanottu. Mä olin itse siis aloitin fysiikan opiskelut vuonna 1990 Jyväskylän yliopistossa. Minusta piti olla teoreettinen fyysikko. Okay. Mutta mä epäonnistuin, koska kaikki maailman taidehörrytykset vei mukana bändisoittelut ja teatterisysteemit ja tämmöiset näin. Mutta en kadu yhtään. Molempi tie olisi ollut ihan loistava, mutta ehkä parempi näin tämmöinen, tosin nyt nykyään on kulttuuribyrokraatti täällä, mutta ei sitä soittamista voi ikinä jättää pois. Mutta taide on aivan mahtava kanava kylvää siemen ihmisten mieliin, mikä tulee vaikkapa tieteeseen, näihin asioihin. Kyllä. Ne komppaa toisiaan mahtavasti. Niin. Taiteen kautta saa ihmisten mielenkiinnon heräämään näitä asioita kohtaan. Ja tiedät, että on kaikki, mä sanon, että nyt on kaikki hienoa tässä, että minä, joka en ole kitteeläinen, mutta mä annan sulle täältä tämmöisen lahjan kitteeläisen lahjan sulle täältä näin. Aha. Tässä lopussa eikä tämmöinen pieni kitteepussi. Täällä pussissa mä avaan tämän sisällön. Okay. Tässä on sekä sulle että vaimolle tämmöiset tuupit, näitä voi käyttää hattuina tai kaulaliinoina. Joo. Ja tieteen suuri saavutus, käsidesi, tosi paikallista. Tää on. Okay. Tää on katsottu, mikä tekee aina sama, joka tekee sitä giniä vai? Giniä, joo. Mutta sitten kun on mennyt markkinoille ja raatit tuonne pussiin. Saanko mitään pussia? Saat sen pussinkin vielä. Että tämmöisiä kitteeläisiä lahjuksia. Että näitä mä aina katson esiintyjille jäämme mukaan, että hei, tästä tämmöisiä kitteeläisiä, mutta sinä viit tämä nyt tuonne Kitteen eteläpuolelle. Hieman eteläpuolelle. Niin, nyt me voimme vaimon kanssa laittaa noin päähän ja lähteä metsään. Sitten ainakin kun on mäkäläisiä. Loistavat vaikkapa sienimetsään lähdettäessä, koska sillä on niitä hirvikärpäsiä. Juurikin näin. Joo. Kiitoksia tästä. Tämä oli ihan mukava tuokio tässä näin. Niin se jää nyt tuonne internetin ihmeellisen maailmaan niin pälistelyyn. Ja ei lähde koskaan sieltä. Tämä ei lähde koskaan pois. Että mutta se on kiitos tieteen. Juurikin näin. Kiitos. Kiitoksia.